No niin, tervehdy taas pitkästä aikaa punamustaa raporttia sinne YouTubeinkin täällä. Jokipojat meni ketterään vastaan 4-0 jatkoon ja Oskari Lehtinen oli aika ratkaisevassa roolissa tässä sarjassa. Otit tööttiä ja teit maaleja. No joo, tuli tosiaan otettu tööttiä. Tämä oli aika kuuma sarja, mutta en mä nyt sanoisi, että yhtään sen enempää ratkaisee roolissa kuin kukaan muukaan. Et hienosti pelattiin joukkueena kaikki pelit oikeastaan. Tämä peli oli nyt vähän huonompi kuin nuo aikaisemmat, mutta voitto saatiin kaivettua, niin ei mulla väliä. Imatralaisyleisö kuulemma rakasti sinua viimeksi, saat siellä vähän palautetta. No, se on häilyvä käsitys se rakastaminen siinä kohtaa, mutta joo, siellä oli ihan oma meininki. Mutta ei mitään, se oli lähellä loukkaantuminenkin, mutta kuitenkin säilyit sitten pelikunnossa. No joo, teippi polveen ja sillä mennään. Nämä on kuitenkin playoff-pelejä, niin ei näitä halua missata mistään hinnasta. Niin, ei ne pikkupipit haittaa. Se on just näin. Joo. No nyt oli tärkeää tietysti, että neljästä meni poikki, että lepotauko tekee varmaan ihan hyvä. Se tekee todella hyvää ja sitä tarvitaankin. Sitten alkaa taas uusi kova sarja, niin nyt on hyvä levätä hetki aikaa ja sitten aloittaa reenit ensi viikolla. No varmaanhan ei ole, mutta todennäköisesti sieltä tulee Keupa sitten vastaan, että mitä siihen sanot? No katsotaan, ketä sieltä nyt eka tulee. Varmaan Keupa tulee, mutta ei silloin väli, ketä sieltä tulee. Meidän täytyy oma peli pelata. Mutta se on kaadettavissa Keupakin. Kaikki joukkueet on kaadettavissa. Niinhän se pitää ollakin, jos meinataan voittaa. Näinpä. Hyvä, ei kun tsemppiä jatko. Kiitoksia. Kiitos.